mielestä meidän kannattaa sijoittua tässä, jos me mahdollisimman nopeasti yritettäisiin päästä laukomaan. Ja kummalle jalalle sä haluat sen syötön? Hyvä, just sinne yläjalalle. Ekaksi meidän pitää havainnoida sitä maalivahdin liikkumista. Nyt jos maalivahti pysyy tuossa keskellä, niin kannattaa laukoa silloin etukulmaa. Ja mitä piti viimeiseksi muistaa, kun sä oot havainnoinut sen, että nyt ja päättänyt, että sä laukot tuohon etukulmaan, niin viimeiseksi. Joo, katse tiukasti keskelle palloa ja hyvä osuma, eiks niin? Yeah.